Tervetuloa pelailemaan Voittopotti Late Night Shown pariin. Mun nimi on Anna ja mä pelailen sun kanssa seuraavan tunnin verran. Otetaan hei samantien peliä ruutuun. No niin, se tulikin sitten siellä. Hei, 400 euroa kuule, olisi nyt sulle kovasti tyrkyllä tässä vaiheessa perjantai-yötä. Haluatko sä ottaa sen itsellesi? Mikäli haluat, niin sitten vaan jostain kuule kääräset puhelimen kourassa ja lähdet soittelemaan numeroon 0700 80 909. Kyllä, ja sit sun pitäisi tietää vastaus tohon ruudulla näkyvään kysymykseen, eli miten jatkuu tunnettu sanonta? Harjoitus tekeekö se loserin tyhmäksi vai mestarin? Mikä on oikea vastaus? Se on kinkkinen kysymys tuo, mutta varmasti kuule tiedät vastauksen. Ja sitten ei muuta kuin pelin mukaan ja lähdet soittelemaan. Numero on tosiaan tuossa ruudulla koko ajan, eli sen voit sieltä tarkistaa, jos se pääsee unohtumaan, mutta tärkeintä on se, että 400 euroa pysyy koko ajan siellä mielessä. Se on tärkeä homma se. Sitten pitäisi muistaa se, että pitäisi semmoinen täysi-ikäinen olla kyllä tässä vaiheessa. Hei, kärkikolmikkoa! Niin, ei ole kyllä hirveästi siellä elämää tässä vaiheessa. Et eiköhän se vähän kerro siitä tunnelmasta, että mikä siellä ruudun sillä puolella on tässä vaiheessa yötä. Kuitenkin jos 400 euroa nyt tarjolla, eikä ole ketään siellä top kolmosessa. Ja väkisinhän siellä pitäisi joku olla, jos siellä nyt yksikin soittaja olisi linjoilla, että nyt kuule käytä tämä sinun mahdollisuutesi hyväksi ja lähde soittamaan. Me soitetaan lähetyksen lopussa sitten sille, joka on tämän yön nopein soittaja.